Älä nyt Miksi Rajapelli on tää kuvaamassa? Rajapelli poliisiseen. Ei mitään kuvia. Yritän pitää nyt jonkunnäköisen puheen tässä. Ikinä tämän jälkeen koskaan puhumaankaan. Ollaanko alasti vai vaatteet? Ollaan. Anna aloita sä. Se on hienoa, että ollaan saatu näin näyttävästi porukkaa liikenteeseen. Saatu laivalle ja... Muistakaa, että sulla on mitään hauskaa tänne, eikä alkaa ainakaan keskenään. Jos tulee tappelu, niin mennään kaikki sitten. Lyön varmaan. Se hävii ihan. Mä hakkaan kiippana ihan paljon. Eka valkku. Tiippana ei teistä. Ei mitään. Mä haluan esitellä meidän mahtavaa henkilökuntaa. No niin, ensimmäisen lähtee Make. Kato! Kato! Eturivi! Janne, olit seuraavana meille töissä. Älä viitti viheltä enää, on kova ääni. Yes, sieltä. Näistä vuosiluvuista mä en tiedä, koska ne on tullut töihin. Ei dokumentoitu paperin siihen aikaan. Silloin kun Make Askun oli uusi. 93. Mutta 98 vuonna on yrittänyt. Vuonna 99 Face eli Pasi Kopra. Samana vuonna Tuomo. Joni! Sitten kun vuonna 2000 Toffe saapui taloon. Silli hei! Milloin saapui ensimmäinen asiakas? Ensimmäinen 4.92. Niin. Toivottavasti oli ensimmäinen asia. Ja sitten seuraavana Hanna Holmström ei ole paikalla, muuten unohdin tämän. Sitten 02 tullut Oso. Nouse! Se on täällä näin! Siitä on ollutkin niin vitu hyvää porukkaa, että 03 vuoden tietää. Kunnes ne on sit tajunnut jotain. Siinä vaiheessa valkku piiritteli tässä ulos. Sitten on tullut tää Peurantosken Oskari 04. Nimi on tullut 05. Sitten on pelkkää puuttuvaa tyyppiä. Sitten on tullut Janika. Anna on tullut 07. Mikko on tullut 07. Se on vieläkin siellä. Ei päässytkään mukaan tänne. Ja 13 kaikki sai potkut. Yksi oli Intissä ja yksi on Kerholla. Mä olin kerran vaihtaa renkaita. Se on Kerhon kanssa Saksas vielä kaiken lisäksi. Se on katkolla siellä. Saksasta. Me ei päästy Samin kanssa hiihin. Vieläkin Tullissa. Ei mitään, hyvät ystävät, kantiset nykyiset ja entiset työntekijät. Tervetuloa Esson jäähyvään risteilylle tähän viralliseen osuuteen. Yritetään saada tää nyt vietyä läpi jotenkin. Ehkä te pystytte siihen. En tiedä. Tässä on vähän valokuvia nyt. Kauheena näkyviä aina. Mennään jo aikajanassa enää, kun nää meni taas sekaisin, mutta ei mitään. Katsotaan
Mä en viitsi Haluan kertoa vähän historiaa tässä. Eli vuonna 1992 1.4. me alettiin Sikan kanssa pyörittää tämmöstä legendaarista Esso-asemaa lähdettä. Se oli oikee Esso. Ja nähty niitä monta ihmistä kohtelua. Nykyinen valmentaja Niemelä. Tuolla röökattiin sisällä. Tunnen Esson kanssa. Vittu toi pikkukengät ja tennissukat, hieno mies. Tässä on sitten tää meidän uusi asema, mikä valmistuu. Tiikeri, mikä on ollut vuodesta 1997 siellä tiskillä. Anna se on meidän, anna 3 vuodesta. Peräkerro kansi. Ei, joku vuorokirja, mitä on sellaista lajia. Peissi! Mun mielestä Mika oli vähän ilolla. Oho, onpa prikka melkein puolella. Enkä Jussi on vähän erinäköinen vittu. Vähän hyllyt oli eri järjestyksessä samaan vähän enemmän. Asiakkaat vähän vähemmän. Vittu oli aurinko aika paljon enemmän. Netin perään. Asiakkaita Mitään ei oo käynyt. Ja, yes. Oh. Kunnes oli tää pomo. Tuoli Jussi oli Tässä on meidän Happy Day-tapahtuma, missä saatiin oikein Esson pääyhtiöt palkinto Tuulin kanssa. Oltiin viettämässä. Mä muistan on hodari. 13. Meitsi! Se on minä. Ja jää. Oliks toi tämmönen Kupedar Valiantti? Kato, rakkaritkin on Oli paikalla. kytkinkupalo. Tuli sitä aikaa, kun stiletit oli vielä halpoin. Sami raiskas kaikki tuon pistäydyt. Tää on Marika kaunis! Tässä on oma kuva seuraavaksi sitten. Olisit kertonut. Mun mielestä oli mun ja Juhan leikeistä. Se oli itse asiassa. Se oli yltännyt. Tohon meidän rahat on mennyt. Kuka toi oli? Helmi tyttöt! Stone. Kraiveen jalanut. Puntti kanssa. Anna aivan selvinpäin! Selvän näköistä meininkiä. Ronni! Joku on ihan selvinpäin, minä! Täällä on mun keiristely. Kyllä näen nää kuvat tuosta aika paljon. Hyvä Juha. Juha ja totisena. Hyvän tuulen. Vittu mikä jorrikuva meitsi, kyllä pakko myöntää, oli aika makee. No siitä. Jenni vähän nousee. Sitten oli halpaa bensaari. Tänne takaisin. Ajo, mikro tänne. No sunnuntai ollaan tulossa varmaan. Tota mä pannin. Joo. Niin musta noit kuvia niin vittu. Ihan selvä.
systeemille pääsi mukaan. Oli muuten varmaan terminaalissa. Joo, varmaan. Sami ja sen veli. Toi pitäis olla Mika tos ylhäällä. Viimeisiä nauria. Mitä nää syrjäytyneet täällä on? Pormo. Kato, se on yksi autokylä. Mitä? Se on yksi autokylä. Saa itkeä. Kenet on Suzuki? Suuri osa oli jostain. Ei oo myynyt. Tää oli mun suusi. Niin oli jo väliin. Mennään vähän Sumakin on lasettia. Hiljaa! Legendaarinen Esso-asema ja alettiin sitten hoitoa. Tän kanssa vai? Juuri tää. Ja Ei ole montaa vuotta juotu. Esso päätti, että tää on tosi hyvä bisnespaikka ja päätti rakentaa siihen uuden. Meillähän kävi silloin silleen, että sinne tuli rakennusäijät pihalle, tultiin purkaa tätä kamaa, oli hyllyt täynnä ja kaikki bensaa oli säiliöt täynnä, mutta ei meille kukaan puhunut mitään. Oho, aion unohtunut. No, me tullaan tästä viikon päästä uudestaan, että meillä oli viikko aikaa tyhjentää koko meistä. Sitten sitä rakennettiin puoli vuotta. Mittekö pimeätä bensaa? Ja marraskuussa 1997 avattiin tää nykyinen talo, mikä on nyt tullaan varmaan purkamaan. Ja siinä sitten Esso myytiin S-Marketille vuonna 2008 ja niistä sitten paskimmat myytiin edelleen ST1:lle ja totta kai me oltiin se ST1 mukana Kauniaisen kanssa. Ja me ruovattiin ST1 kyltit ja vaikka Essona ollaan kysytty siitä saakka. Et sellainen oli toi vuosiluku, kun kaikki aina kyselee ja kaikki aina kyselee, että miksi se puretaan, mutta ei yhtiöstä halua enää vuokraa, siinä ei ole mitään järkeä, että jos teillä olisi itsellä siinä 1 000 000 kiinni, niin jos me saatte siitä tonnin kuussa, niin ei teitä oikein hirveästi nappaisi. Tää onkin tunnehomma. Kyllä meitä nappaa. Mä yrittänyt tunteella sitä pyörittää, kun rahat loppuu kesken. Sami, äskeisessä kuvassa, nyt jos saa kysyä tässä, anteeksi, niin mihin se pieni Esso-tiikeri hävisi, mikä oli siinä tiskillä? Se meni Mealle. Mealle 3-vuotissynttärilahjaksi viime viikon. Sekin kerrottiin äsken. Vittu! Vittu sä oot kännissä. Sitten kun sä puhuit kovaa ääneen, niin se kerrottiin. No naiset hämmentää sua niin paljon lopeta. Äsken tossa hei. Joo, eikä kaikki ei voi kuulla, kato, kaikki puhuu päällekkäin jotain, niin tää vittu kuulla, mitä Juha, miksi sä oot levittänyt tän meidän kuvan tonne? No niin, jatketaan eteenpäin. Minkä takia? Jos Eero pystyis olemaan vähän aikaa hiljaa, niin Se on se urpo. ei mitään. Ne eipä tiedä. Se oli just sillä tavalla. Nyt sä voit pitää ton rotsin. Eli Esso Läänerantaan on tullut valitettavasti tiensä päähän 50 vuotta palvelleena. Eli tää on rakennettu joskus 60-luvun alussa toi asema ja 61 sitten jää siihen bensan myynti, mutta asfaltti tulee 3 talon päälle. Ottakaa me sille osa surun, osa ilonmalja. Osa on jo juomaa. Tervetuloa! Kiitos! Essolle. Mika ja Sami Essu. Edelleen saitkeet. Surun sä oot Essu. Sami, onko siellä kahvikeitti siellä pääseekö siellä päällä kahville? No eikö se ensimmäinen 3. aamulla? 6. päivä mulla pitää luottaa avaimet ennen sitä yksityistilaisuuksia voi vuokrata.
Ensimmäinen kolmatta. Saa polttaa sisälle. Ensimmäinen kolmattahan siellä oli itse asiassa jonkun asteen. Sami itse taisi nukkua takahuoneen lattialla, mutta kaupungin miehet tulevat kettyä, taisi olla lastenkin kettyä kauppaa. Nykäsen Juha. Ei kyllä, Tupe, kyllä Nykäsen Juha oli vetänyt aamu 8 asti ja hän keitti siellä kahvia. Sami, oisin vienyt sun Liiton mies Nykänen keitti kyllä kahvia. Mun mielestä työntekijäesittelyssä oli ihan Nykänen kasvoi kohdalla. Hiljaa! Haluaisin kertoa, miksi me ollaan täällä. Me ollaan täällä konferenssihuoneessa sen takia, että me ollaan vuoden 1998 pidetty legendaarisia ESSO-kokouksia näissä konferenssitiloissa, missä on puhutut polttavia kysymyksiä Strategiasta ja... Joo, no siellä on ollut kaiken näköisiä ja siitä on yleensä haukuttu työntekijät. Hyvä. Siitä se kestävyys. Nyt halutaan asia. Ja sit mä halusin tarjoa kanta-asiakkaille myös tän hauskuuden pikkujouluristeilyltä. Fat Mexican löytyy sieltä. Tunnelman, mikä tämmöisellä ESSO-risteilyllä on ja mistä riittää vuodeksi ellei vuosiksi keskustelun aihe. Toivottavasti yleensä muuta. Nykyinen ESSO sai alkunsa vuonna 1997 marraskuussa ja huoltoaseman yrittäminen muuttui öljynvaihdoista pihalla elintarvikkeiden, kaljan ja kahvin myynniksi. Se oli jonkun uuden alku. Työntekijöitä ja kanta-asiakkaita, niiden määrät kasvoivat huomattavasti. ESSOsta tuli kohtauspaikka aivan kuin aika ennen puhelimia. Ei tarvinnut kenellekään soittaa, kun lähdit kahville. Jos ei siellä ollut joku kohtalotoveri, niin siellä oli aina ihana Esson kassa. Tämä sosiaalinen tapahtuma on nyt kuollut. Monella on varmasti tyhjä ja orpo olo päivänä. Näin se mulle sanoi. Ja kun oltiin melkein oltu 12 tuntia kiinni. Ymmärrän. Ja meitä on monta ihmistä tässäkin joukossa, jotka eivät ikinä toisiaan kohtaa. Palatkaa siis vierustoveri. Ai. Vittu, kato huomaa. Kosketelkaa toisiaan. Minähän en enää koskaan. Sami perustaa uskolla! On hiljainen. En mä tiedä, saa ehdottaa uusia paikkoja. Me ollaan alettu käymään Nesteellä, mutta ei siellä ketään. Ei se. Me ollaan käyty kerran. Sori, me ollaan oltu jämsä. Jengi kunnioittanut Esson muistoa vielä. Mä olisin kertoa Ronnielta terveisiä. Me ollaan Ronnin kanssa soitettu joka päivä ja mietitty sen jälkeen, kun Esso on mennyt kiinni, että mitä vittua me tehdään. Et vittu, että on mihin me nyt mennään. Me ollaan koitettu kerran käydä Nesteellä. Mä oon itse käynyt 2 kertaa Nesteellä, mutta ei se ole sama asia. Kahvi 1,80 ei pysty. Kahvi maksaa 1,80. Ihan ronttiin ryöstä. Niin etenkin kun jengi ajaa huntiautoilla pihaan. Jengi ei fyrkkaa käydä kahvilla missään muualla. Mä oon pahoillani, että Frosse ei oo meidän kanssa täällä tänään. Mä toivoisin, että se olisi. Mitä kaikki meille? Nesteen kauppia pupahi. Me saamme kaikki henkilökunta-alella jopa taksin kahvin, jos Sami maksaa erotuksen. Vittu, että on paska. Mikä sun nimi sitten on? Sami täytyy varmaan Kinsen kanssa vähän keskustella. Polttopullo. Hei! Mä en keskustele, mä kerron. Mutta Sami!
Sami, pakko sanoa tähän, että... Itse lapsuuden kavereita, ketä pitää Nesteen huoltoasemaa nykyään. Sami! Vittu mulla oli jäätön feissi tuossa äskeisessä. Kerro sille! Mä oon yrittänyt opettaa sille, mutta ei oikein ymmärrä. Se osaa bisneksen päälle. Sit se ei aika hyvin pikku housua joulukassa. Sit se ei vielä ymmärrä näitä. On sillä se ylä- ja alakassa. On sillä alakassakin. Kyllä mä oon saanut alakassa mun rautiokeltaa. Et ei sille... Samanlaisia kojareita on. Lassakin siellä lyö ensin 1,50 siihen pöytään lähti kävelee ja seuraavana 1,20. Väite, jos on niin vitusta kiinni, niin tiedät. Jennes Vällastaa sen saman Mattilan vitosella. Nesteelle sitten 1,85 ja voi vittu. Ja sitten meni siellä vastapäätä Cafe Caruaan tiistai-aamuna. Se on rahanvaihtopaikka. Okei, oli 1,50 kahvit, työveinit ja kiva paikka. Sen jälkeen se ei oikein ollut auki. Hyvä meininki, Mä ajattelin, että Osku on mennyt sen aamuvuoroon. Kummisen lähdetty paikan kiinni. Olisiko kannattanut maksaa Esso-liiton takseja? Silloin se kassasneiki, mikäli ja tyttö, niin taksikahvi henkilökunnalle. Selvä, kiitos, 1,20. Sitten kun nyt taas perjantaina vittu kintsä siinä, niin ei tästä ei voi kyllä vittu. Yrittää. Puhu sille saatana. Nyt tajuisin tätä realiteetin tässä maailmassa. Miksi Esso puretaan? Nyt tää Se oli se euron kahvi. Se oli se euron kahvi. Olisitte maksanut 2 sekkiä, niin meillä olisi mesta vielä. Tai kolminoitu Lasse pois. Pikku Lasse. Kavereet ei tingitä. euron kahvi. Lasse, onhan Osku ollut kerran ajoissa. Mulla on täällä aiheeseen myöhemmin. Haluaisin jatkaa sitä. Sen näköisen siellä. On mahtavaa, että Esson avulla on monta ystävyyssuhdetta. Ja on myös ihanaa, että Esso on liittänyt yhteen monta niin pari- kuin seksisuhdettakin. Yes. Otetaanko Härkki sillä? Miesvoittoinen ala tää Essolla hengailu, että täälläkin on niinku yhtä naista kohden 8 miestä. Naisten päivä. Kuka myöntää? Niin luulis olevan naisilla hakua. Meillä on hakua ollut. Siksi haluaisin palkita sitkeämmät naiskantikset. Välillä ehkä vähän liian kova äänisekin. Eikä Johanna! Laita paikka! Otaime tulee eteen sinne. Eli kun antaa nää ensin pojille. Sitten silmät peittyy. Aika pahasti heillä
Mirka, ole se pallo suuhun nyt. Muistaa yllätyksen. Pallo suuhun. Analliseksi treenivälineeksi. Heti pallo suuhun. Sitten ollaan unohtamatta henkilökunnan vastuuta nuorista työstä. Mikä on valitettavasti jäänyt pois työn todistuksesta, jos sitä on yleensä saanut olla. Monesta nuoresta on kasvanut normaali Esso Kantis, vaikkei sitä uskoisi. Juha Lähkiö menee. Essosta on tullut monelle toinen koti, ellei pakopaikka siellä. Tuo menee. Haluaisin kiittää Kantiksia, niin nykyisiä kuin entisiä työntekijöitä, avusta milloin missäkin hommassa. Lassea aamuherätyspalveluista. Saatua 24H-palvelusta. Kauppa ja Tiippanalla ATK-tuesta. Enää passahommista. Ja niin edelleen. Kiitos teille kaikille. Kaikista ei pelännyt päästä tänne näyttää sen. Ilmureita, mutta. Ja haluan myös kiittää kaikkia piikkinsä maksaneita. Siksi Roni ei tullut! Mistä nyt saa tavaraa, jos mukaan lompakko jäänyt kotiin? Ei mistään. Onneksi mä oon opetellut nuorena varastaa. Ja mitä tulee maksamattomiin piikkeihin, tulen ehkä palaamaan niihin jotain. Harmi, että tää jutun mä tein, mä luulin, että täällä on yksi tyyppi paikalla, mutta ei se haittaa. Ai se on Toivainen. Erityismaininnan pisimpään piikkiä pitäneelle ihmiselle. Mulla kilpailu oli Heilimon, Tähtisen ja Ronin kesken. Mutta Heilimo kerkesi kuolla ja sai velkansa anteeksi. Ja kun Tähtinenkin on ollut velkaa vasta vuodesta 1998, Roni voitti tämän kilpailun. Ja eräänlainen myös tämmönen niinku ennätys, tää on Jussi hallussa tosiaan. Jussi Jussi tosiaan lopputilista maksoi 47 sixpackia, eli koko ruoan. Tiedä mitä! Se tykkää kauan! Kyllä! Mitä kuuluu meidän ihanille Ristolle, Repelle, Hullulle pelimiehelle, Tumppimummolle ja muille erikoismiehille? Esim. Pappa Tuomiselle. No mun hytis! Näkeekö persoonia enää koskaan? No, valitettavasti. Vai onneksi? Ei näe. Pappa Tuominen ei tuu oikeesti enää ikinä. Ja sitten vielä yksi asia, minkä mä haluan muistuttaa kaikkea, niin muistakaa ostaa kaljaa ennen kello 21. Se on Suomessa myös laki. Osa meistä ei tiennyt, että se on mahdollista. Ymmärrätkö Sami, kuinka paljon sä vaikeutat meidän normaalia elämää? Taas se, että ikinä ei kaljaa mistään. Se ehkä ihan hyvät sää. No miksi huoltamot sit pitää niitä kaasukaappeita? Mitä siellä on hommissa? Mitä ne arvoaa?
Ja mitä ne on tehnyt siellä silloin, kun ne on ollut? Sä et myös toki halua, mä kerron kaiken. Toki ja Roni pönkittää. Mä voin vetää. Yritetään vähän välivetää Iiro. Siellä on ollut entiset työntekijät aina töissä, kun me ollaan oltu ristelemässä. Se on ollut ihanaa. Ja minä! Ja minä! Ei. Se on ollut hienoa. Ivo ja Miinoja ollaan. Centerland. Amerikan reisi Outland. Ei, no vähän kerjää. Mä en kuule mitään, pitäkää lärvi kiinni. Käydään täällä. Joo. Sitten mulla olisi muutama sananen meidän työntekijöille, jota ilman en olisi pärjännyt ja tuskin yksikään kantis. Ilman työntekijöitä. Minulla on ollut suuri kunnia toimia näin suuremmoisen työntekijäjoukon esimiehenä. Työntekijöistä meidän Esso-historian aikana on ollut 36 kappaletta. Täällä on 21. Ja siihen on mahtunut osa on ollut yhden kesän, osa viistynyt kauan. ylös, mutta jotka on ollut. No mielellään. Jos ne pystyy. Kun ne muut ei maksaa, ne rullaa. No mitä sitten? On juonut siellä. Vaikkakin siinä pieniä taukoja on ollut. 3 lasta esimerkiksi. 12 vuotta Mari on jaksanut aina paljon. Legendaarinen. Sitten täällä on muistoesineitä. Ja sitten tää. Pari kertaa mäkin on nähnyt. Haloo! No niin. Niin, se oli mun puhe. Nyt mulla alkaa juoma loppu, ei röökitarvitkin lähteä. Ei, Marjo, sä et oo saanut vielä puhettua jumaa. Mä annan tän palkinnon sulle, mä unohdin tän jutun kokonaan. Tuu vielä kerran, mulla on Liukuvoima. Neitsin vanha. Mä pidän tätä Mansikkatiivi. I know wings. Kuva. Marjolle muisto siitä. Hiljaa! Marjo on tehnyt meillä eräänlaisen ennätyksen tässä aikanaan. Marjolla oli aamuvuoro. Alkoi kello 6. Ei. Myynnissä oli Ketä soitti, oli Lasse tai joku muu, mutta joku soitti, että onko, niin, Hoke soitti joo ja ei näy ja menin töihin ja yritettiin Mario tavoitella, ei vastaa. Sitten soittiin Nikelle hänen miehelleen ja onko se hengissä, että jos viittis työpäivän jälkeen mennä katsoa, mikä tilanne ja meni sitten 3-4 aikaa katsoa, niin siellä Mario vetää sikeitä edelleen. Semmoinen 10-11 tuntia pommiin nukkuu. Homma eikä mikään. Aivan eniten pommiin nukkuneelle ottaa.
Lassehan maksoi taas 10. Jopa enemmän kuin. Sehän on mun vika, se on muuttanut himat. Tämä Lasse Osko sukkunut se yli se 10 tuntia. Jos mun vika Osko muuttanut No siinä ei oo kyllä muut tappajat heräämisellä vakuuttaneet. Juntin Batman. Juntin Batman. Mä ihmettelen sellaisia. Kaikki no Osko ei se poikka, mä en tiedä onko se. Nouseeko sama? Nouseeko se seisoo? Edelleen niinku paikat lähtee niin nopea auto mitä mulla on. Tuleehan pitu viikkoon. Sitten on ollut mukava kuunnella teidän ilot, surut ja olla rohkaisemassa päätöksenteossa. Tulee ikävä teitä, kaikkia työntekijöitä, etenkin naisten puherikuleja. Kun jätät ne pariksi tunniksi yksin töihin ja tulet sinne, niin niillä on ihan vitusti asia. Paljon muistoja matkan varrelta, mitkä koskaan ei kuole. Ja mitä tulee parhaan työntekijän palkitsemiseen, niin siitä ei ole varmaan epäselvyyttä. Mä lupaan palkata heti. Kun olen voittanut itse kaikki kuukauden työntekijän palkitsemisen. Se oli sanomaan, että se äijä itse. 83 kuvaa liimata edes seinään. Hoituu. Joten jättäydyin pois kilvasta Essojen kaikkien aikojen työntekijä. Hän on ihminen, joka ei juuri koskaan suutu. Jostain olet kuullut puhuttavan paskaa selän takana. Hoitanut työnsä aina ahkerasti ja moitteetta. Kaunis niin sisältä kuin ulkoa. Ja jota asiakkaat rakastavat. Osa teistä pojista vähän liikaa. Se on erilainen Megadon. Siinä on patterit. Se kypärä, mikä tuolla on. Jos tyttö nyt pitää puheen. Pidä. No voimme pitää. No, avaks me vaan. En tiedä ketä kiistäisin tästä. Tuotantoyhtiö, kiitos äänit. Tiedän mitä sä oot saanut. Jos on joku reissu, niin mä lähden messiin. No mä kerron mun Essa-ura alkoi. Mä tulin sinne. Muinoin. Me muistetaan kaikki se. Ja Tupe! Megadogit muun muassa ilman nakkeja. Big Bipit ilman vaatteita. En ajattelu yhtään. Ajattelin samoin parasta, ei tuhlata liikaa asioita. Mutta joka tapauksessa pikkuhiljaa sieltä ehkä tsempattiin enemmän tai vähemmän. Ja sitten sitä edelleen oltiin Esson loppuun asti. En kun sä olisit tiennyt, että sä voit. Joo, mulla on tää puhetta. Kiitos Samille, on ollut ihan maailman paras pomo. Kiitos sun parhaille työkavereille, on ollut parhaat työkaverit ikinä. Ja kiitos Kansiksille, jokainen päivä on ollut erilainen, ihan sairaan hauska tulla töihin. Ikinä ei ole tarvinnut laittua. Ette vaan jaksais tulla töihin, aina jaksaa tulla töihin. Pyörällä on tullut 10 kilsaa, hiki on virrannut. Ja lahja on... Megadogi. Aivan mun nakki. On joo. Mikä se on? Kuore kiinni ja istumaan. Samilta hielota. Iiro mennään charteri. Pidä. Tämä on lukea sieltä takaa ensin teksti.
Kiitti vitusti. Onnea ja menestystä tulevaisuudelle. Minä en epäile, etteeni kävisi, mutta älä anna muidenkaan epäillä, näytä niille. Tässä pieni lahja kiitokseksi, että pääsit käymään siellä loma-osakkeella. Olen joskus käynyt Espanjassa pari kertaa. Jengi ei ymmärrä. Kaikki nämä mun työntekijät käy jossain Espanjassa koko ajan. Mä epäilen, että kahvikassit tosta Ilman kun se meni pois.